niin, tervetuloa reissuun seuraamaan. Jatketaan Italiasta kohti Espanjaa Ranskan kautta. Niin, aamupala leipä, kahvi kanssa. Vähän editoin tossa videoa ja oltiin siellä nauttii aamupalasta. Ja tämmöset on nyt tämän päivän maisemat autosta. Tuolla jossain meri näkyy. Vähän ehkä pilvistä. Aika hyvin vähän, mutta täällä näin. Hetki vielä editoidaan, jatketaan sitten kohta matkaa eteenpäin. Hyvää päivää kaikille. Jes, nyt ollaan editoitu, aamupalat syöty ja hengattu, niin nyt lähdetään nyt sitten tästä paikasta jatkaa matkaa. On kyllä hieno paikka tääkin, olla yötä. Hienoa on olla yötä. Täällä näin. Tossa on joku tommonen kappeli. Täällä on ihan hienot naisemat tonne. Aavalle merelle, aavan meren. Tuolla puolen jossain missä. Ampujainen. Otetaanko, että se tulee ulos? Jep. Ei muuta kuin auto käyntiin ja kohti eteenpäin. Täällä me ajettiin tänne vuoren päälle yöksi, tänne Kukkulan päälle yöksi, niin täällä on ihan hiukan kaposammat nämä tiet sitten kulkee, että täällä ei ihan hirveän montaa mahu vastakkain, tai siis vierekkäin menee. Sieltä tuli mun mielestä ehkä auto. Mahutaanko me tuossa ohi? Mahuttiin. Päästäänkö me täältä alas ollenkaan? Nyt tulee mielenkiintoinen kohta, kun eilen illalla tultiin tänne näin, oltiin tulossa tänne näin. Tässä on tämmönen yhden auton mentävä, nytkin tossa tuli toi auto, niin katsoo eteenpäin, niin tuolta ei pääse kuin yksi auto. Toinen sit pakittaa, katsotaan kumpi pakittaa. Kuhan ei kauhean kovaa ton mutkan kautta. Mutta tästä ei kuin yksi mahu. Eilen käännettiin ja jäätiin tohon oikealle vielä tohon mutkaan. Käytiin pyörähtää täällä Impera, onks tää Impera? Impera ehkä kylä Italiassa vähän ennen. No katteltiin Nizzaan, on 65 kilsaa, ei tässä enää paljon Ranskan rajalle. Niin käytiin vähän käppäilee tuolla rannalla, istuttiin hetki ja jätin tämän kameran tänne näin, kun ei vittinyt tuohon rannalle ottaa. Ei nyt käyty vielä uimassa. Täällä on vähän, ei täällä viileä ole, siis 25 astetta, 23 astetta ulkona. Mutta ei aurinko sillä lailla paista vaan pilveä. Niin varmaan nyt tässä suunnitellaan, että lähdetään sitten Ranskan puolelle, sitä Italiasta sinne. Ja katsotaan, että mihin päästään siellä parkkeeraamaan. Ei mitään, eteenpäin. Taas päästiin vähän selvimmälle vesille. Tässä oli taas Seroma. Mikä tää oli? Seromo. Keskusta. Tai kun menee tätä rantatietä, niin ei ihme, että tää vähän kiertää, kestää pidempään kuin toi autostraada. Niin on meinaa sitten ruuhkaa ja trafiikkiä. Tää oli 55 kilsaa ja näytti tunti 10 minuuttia tälle matkaa aikaa. Nyt on 55 minuuttia jäljellä ja 27 kilsaa. Mä veikkaan, että vedetään aika rauhakseen tässä tätä kylää poikki. Mutta onhan tää niinku sillai tää on niinku kivempi tää kuin toi moottoritie. Tää on niinku enemmän nähtävää, sanotaan näin. En tiedä onko tää välttämättä kivempi ajaa niinku. Mutta ainakin enemmän nähtävää. Kyllä mä veikkaan, että aika paljon on
skootterilla yliajoja tai autoilla yliajoja näissä suojateillä meinaan. Kyllä mennään vasemmalta ja oikealta ohitte. Kumpikohan tästä menee suoraan? Tää vasen kaista. Tää on toi vähän tukossa. Tadä, tadä, alla kiitää autostrada. Täällä saa olla kyllä tarkkana noitten skoottereitten ja tien ylittäjien kanssa, mutta eipä tää nyt sillä lailla jännitä ajaa, mutta pitää olla hereillä. Pitää olla hyvin niin sanotusti noi tavarat sidottuna tuolla takana meinaan. Kyllä täällä välillä vähän hätäseen tulee noita stoppeja. Mä oletan, että jos vilkuttaisi joku vasemmalle, jos menis. Kukaan ei huomasiksi käyttänyt erkaantumisvilkkua. Täällä mä tykkään kyllä siitä tavalla, että kun täällä on paljon, siis tosi paljon liikenneympyröitä tavallaan, niin suurin osa menee vaan suoraan, niin ei välttämättä vilkuta edes oikealle, mutta heti jos ne on niin menossa siitä ohitte tai niin kiertää sitä vasemmalle päin, niin kyllä ne laittaa vasemmalle sen vilkun. Sen mä voisin ottaa kans talteen. Mä en tiedä sanoinko mä tässä jossain sarjassa siitä jo vai sanoinko mä siitä Norja-sarjassa vai sanoinko, että missä. Mutta se olisi se, minkä mä voisin ottaa kyllä tuoda Suomeen tästä liikennekulttuurista. Muuten tää on oikeastaan aika hirveetä. Noniin, ei vielä. Tuolla on tullut ihan, siellä on ihan kato. Täällä tullaan taas nyt ihan oikealle tullille. Onko meillä jotain, kelle meidän pitää esittäytyä? French. Katsotaan mitä Ranska meille sanoo. Voi olla, että ne kysyy. Nyt päästiin tänne, ei viittinyt kuvata siinä. Sitten kun mä arvasin, ne ohjasti meidät siihen sivuun ja se poliisityyppi tai se mikä nyt tullityyppi olikaan, niin käveli tonne auton taakse ja avasi peräoveen ja tsekkasi, että mikä tää on. Ja sit se tuli tohon ovelle ja kysyi, että mihin ollaan menossa. Mä sanoin, että Espanjaa. Niin se oli, että hyvää matkaa ja ei se mitään passeja kysynyt eikä muuta. Eli siis oikein hyvin meni taas ylitys, että varmaan katso vaan, ettei me salakuljeteta mitään. Ei mitään, nyt ollaan Ranskassa. Come on, France. Yes. Nyt jätetään auto tohon. Mentonin alueella 15 € maksaa parkki, mutta viikon saa olla, niin ajateltiin, että pääsee helpommalla, kun siihen piti nyt jättää auto. Ei ole ihan sinisen viivojen sisällä, mutta ei ole kyllä mikään näiden muidenkaan autot. Tuolla olisi hyvä parkki jättää niin kuin yöksi. Mä ajattelin tohon ja yöksi. Tässä on yleiset vessat. Mennäänkö nyt tuolta vai täältä? Kumpaa se ehdottaa? Joo, mennään täältä. Olisi hyvä parkki isommalle autolle, mutta se oli nyt täys, niin katsotaan siirretäänkö sitten kun tullaan. Jos lähdetään tonne alas rannalle, mä näytän tosta kohta tulee tommonen näköalatasainen, niin käydään kattoo, että onko siellä yleiset suihkut käytössä, niin rantasuihkut, niin käydään pulahtaa ja käydään rannalla suihkussa peseytymässä. Saippua ei vissiin näissä käyttää, mutta kyllä semmonen tuore vesikin, makea vesikin, on vähän pesee. Vähän puhtaampi. Mikä tää oli? Meillä on menton kyllä. Tossa oli ne katot sinne, mikä oli se hieno paikka. Tossa. Siinä on kyllä hienot on maisemat. Nyt kavellaan kyllä tosi hienoja ja kauniita kujia. Täällä on tämmösiä ihan kapeita kohtia ja hienoja istutuksia. Tässä nyt ei ihan hirveästi ole, mutta tuolla aikaisemmin tonnekin lähtee tommonen pieni kuja ja on kyllä hieno. Venre, olisiko se myynnissä? Pitäisikö tästä ostaa yksi tämmönen? Täällä on valokuidut kaikkialla ja on kyllä hieno. Hienoja katuja.
makeeta. Katsotaan mites tosta aukeaa. Kuukataan siitä. Tämä varmaan teki. Kuukataan sen verran, että... Joo. Aukeaa rannalle pääsy. Sinne me mennäänkin. Tässä on joku tämmönen hieno vanha rakennus. On kyllä hieno. En tiedä mikä on, mutta joku on. Oikein vanha tänne. Jaha. Kirkon kello taas lyö jotain. Mitä se löi? 8:30. 9 tasa. Hienot keltaiset portaat tonne. Noita me tultiin äsken. Hienot portaat ja sitten kohti rantaa. Nyt tuli käytyä suihkussa, on vähän freshimpi olon. Nyt takas autolle, sitten tehdään jotain iltapalaa, iltaruokaa. Ja sit voidaan ehkä käpytellä takas tänne alas. Kattelee vähän meininki, täällä on mennä ihan hienoa. Ihan hienon näköistä. On niitä värikkäitä taloja viereen. Jotenkin tosi hienoja. Mielestäni. Tosi hieno. Nyt tätä rantakatua kohti autoa, se on tuolla ylhäällä jossain. Sinne. Käydään kattoo, olisiko siinä tyhjentynyt siihen yleisten vessojen, tai siinä on semmoinen vessakoppi. Niin jos olisi tullut sen viereen, niin työpaikka, niin mahtuisi auto vähän paremmin sinne. Tai epäilen, vaikka siellä on muukin pitkän parkin ihmiset siellä. Mutta joo, mennään sinne. Täällä se auto urhollisesti odottaa. Sitten ei muuta kuin ajoneuvoon nouse. Sitten tehdään vielä iltapala. Iltapala täällä. Autossa tehdään siis oikein kunnon ruoka, kun ei ole syöty tänään. Niin. Pestopastaa. Mulla on nyt tuolla jo tässä katuvarsiparkissa noin peitteet. Tuolta mä avasin vähän ikkuna, se on auki, niin tulee vähän ilmaa. Ja tossa on itse asiassa nyt ikkuna vielä vähän auki, mutta nyt ruvetaan tekemään sitten iltapalaa. Täällä on vähän siksi maailman paitaa, kun täällä on vähän lämmin kyllä vielä tässä autossa, mutta ja varsinkin kun toi kaasu pohottaa, mutta ehkä se tästä viilenee. Nyt vähän pestopastaa. Pitää laittaa vähän se on pienimmällä. Mä voin tulla vähän nostaa. Pestopastaa laitetaan vähän mozzarellaa sinne, tomaatteja, kreikkalaista jogurttia. Katsotaan millainen siitä tulee. Nyt pitää mennä vähän auttaa, että saadaan tästä hyvä palaa. Kun toi liekki on pienimmilläkin, se on kuitenkin ihan lämmin. Niin pitää nyt upea hommia. Varmasti tulee hyvää. Näyttää. Oi kun nyt näyttää hyvälle. On mozzarellaa, tomaattia, pastaa, pestoa. Oi kun on hyvän näköistä. Jes. Sitten ollaan pesty hampaat ja käytiin tuossa 100 metriä tonne päin. Niin on tommonen julkinen WC. Ihan siisti vessa. Niin käytiin siellä ja nyt ei muuta kuin yöpuule. Kello on paikallista aikaa jotain 11. Vähän yli. Niin. Ei muuta kuin valo kiinni ja untapalloon tässä kadun varressa. Hyvää huomenta. Nyt herättiin, pestiin oikeastaan hampaat vaan autossa ja lähdettiin ulos siitä meinaa. Ei ole varjoa tuossa kadun varressa ja katsottiin sisälämpötilamittariin, niin näytti 31 nyt. No kello on toki jo melkein 11. Että yö nukuttiin kyllä ihan hyvin. Ei ehkä täkkeä enää kyllä tarvi, mutta nyt ajateltiin lähteä taas tonne alas rannalle. Niin tultiin tänne alas, käytiin nappaseen jotain. Mihin tää menee? Ai tää menee tuolta. Pääsee tuolta alas. Mutta me joudutaan tulla takaisin kuitenkin tähän. Mennäänkö tosta alas? Niin. Ja nyt mennään uimaan. Tultiin tää reunalle kattoo. Siellä se meri on. Tuolla on sitten paattiaus toista. Mennään tonne rannalle vähän uiskentelemaan, tekee hyvää tässä lämmässä. Nyt löydettiin rannalle ja piti tehdä äkillisiä hankintoja. Näitä souti tänne, kun piti tehdä äkillisiä hankintoja ja ostaa tommonen, kun ei meillä ollut mitään alustaa tänne eikä meillä ole vaan noin pyyhkeet, millä me
pestään, niin joku minkä päällä makoillaan. Sitten samalla teen pikku hankinnan, niin aivan päällikkö aurinkolasit. Vähän pienet mulle mun päähän, mutta halvat tosta noin jostain turistikaupasta. Ei mitään, ei varmaan minkäänlaista suojaa, mutta onpahan nyt vähän aurinkolasia, niin nyt mennään etsiä paikkaa. Todi! Nyt ollaan rannalle päästy ottaa loikoilua ja en näe kyllä mitään tästä. No, tässä nyt sitten jengi on kyllä hyvin rannalle löytänyt ja aurinko on lämmintä. En tiedä yhtään mitä sanoo, että on lämmintä, mutta nyt ei muuta kuin lippa silmille ja unta palloa, aurinkorasvat levitetty ja hetki easy. Näin. Nyt pakattiin kimpsut-kampsut rannalta, otettiin vähän artsaa. Kello varmaan lähenee 3 kohta. Onko yli jo? Katsotaan paljon kelloa. Tultiin rannalle joskus 1:30 ehkä. 20:03. Ja nyt mennään autolle viemään kamat. Sitten pitää varmaan etsiä joku vähän ruokapaikka. Autossa ei varmaan viitti tehdä ruokaa, vaikka että siellä on kuin 45 astetta sisällä. Niin me menee jokin kaupassa tässä liikkeessä käymään. Istahdetaan me tähän. Lähdetään viemään autolle kamat ja katsoa, että siellä on kaikki ok. Ja sitten mietitään jotain ruokaa vähemmän. Kelattiin vähän, että pitäisikö lähteä käppäilemään tonne. Mikäs tää on? Tai käppäilee, vaan ottaa juna tästä tonne Monacoon, Monte Carloon. 11 minuuttia näytti tuo juna tästä Menton on tää paikka, niin 11 minuuttia näytti sinne ja se varmaan on niin vähän, että meidän kannattaa ui, oliko se kivi vai mikä se oli? Mennään Monacoon kävele. Mennään kattoo mitä Monacossa on ja mitä Monacossa on. Jep, on niin lähellä. 4 € junaa 11 minuuttia, niin kyllä kannattaa käydä piipahtaa. Voi olla, että on niin kallista kaikki, että ei tehdä siellä yhtään mitään muuta kuin käydä, mutta mennään nyt piipahtaa. Autolla ei viittinyt. Mä vähän googlettelin, että millaisessa matkalla autolla mennään. Se on kuulemma niin kapea, niin pieni, että ei ole mitään järkeä. Mennään tosta julkiselle. Hyvä. Nyt autoa kohti, kunhan tuo auto on käynyt tuolla jossain liikkeessä. Näillä eteenpäin. Vähän vaihdettu vaatteita ja nyt ei muuta kuin kohti Monacoa. Syötiin tuossa vähän avokadoleipiä ja ei avokadoleipiä kuin pestoleipiä. Ja nyt ollaan valmiita sitten matkaamaan Monacoon. Mennään ottaa juna ja lähdetään katsoa syödäänkö siellä vai syödäänkö sitten vasta tullaan takaisin illalla tänne. Katsotaan, että löydetäänkö sitä Ranskan peliä jostain. Ei mitään, lähdetään katsoa millainen Monaco. Köyhänä turistina niin ei ole kyllä mitään oikein rahaa tehdä sinne. Parta pitäisi päästä leikkaa kans sitten heti kun vaan on semmonen chanssi. Ei viti tonne auton lavuariin leikata. Auto on toistaiseksi tallessa ja ehjä, niin jätetään se tohon ja kohti Monacoa. Nyt tultiin junalla tänne Monacoa ja kuljetaan tämmöstä pitkää tunnelia. Tää jää on täälläkin koneen liukuportaat. Pitkä tunneli, mitä kuljetaan ilmeisesti poispäin. Ja hirveä tungos oli junassa. Yksi juna oli vähän myöhässä ja tos noin. Mutta ei mitään. Nyt mennään katsoa mitä tuolta löytyy. En tiedä. Ei ole mitään odotuksia eikä varmaan täällä hirveän pitkään mietitäkään, kun pitää sitten mennä Ranskaan kattoo, tai siis Ranskaa kai tääkin tavallaan täälläkin näkee, mutta pitää mennä vähän haistelemaan sinne Mentoniin paikallista tunnelmaa. Ranskan peli on tänään futiksen MM-kisoissa Senegaliin vastaan, niin käydään vähän haistelemaan, että mikä siellä on meisinki. Joo, mennään nyt kurkkaseen tää paikka. Päästiin tänne pihalle, niin mennään kattoo paatteja. Tuolla oli joku Port Hercules, mikä se olikaan, niin Porto Hercules. Joku, niin mennään kattoo mitä laivoja löytyy. Muuten niin no vähän siistimmät ehkä talot. Mutta eipä tää nyt ihan hirveesti vielä muuttanut. Aha. Imeätin jumi. Kato tänne. Port Hercules. Mennään nyt toi kattoo, vaikka se ei muuta. Katsotaan löydetäänkö mitään muuta täältä. Nyt oli yksi tunnistettava asia. Toi tuolla. Tosta menee Monacon Grand Prix. Siinä on se... No ootas hetki.
Tuossa se kyltti tulee. Tuohon tulee ihan varmasti toi kyltti. Ja tuossa on itse asiassa katsomokin näköjään. Ja tästä se kulkee ainakin tässä kohtaa. Niin joku tunnistettiin. Vanha formulan katsoja. Tai siis varmaan täällä joka puolella menee tätä. Tässäkin menee formulat sitten 1 000 000 ja 1000. Ja olisiko se ollut sitten täällä näin? Täällä on mennä vähän isompaa paattia kuin toi muuan Kimi Räikkönen paino sitten suoraan potskiinsa tokailee, kun ei mennyt ihan kaikki putki. Olisiko se täällä? Mut tuolla on vähän hienompaa kyllä paattia tuolla tässä rannassa. En tiedä ollaanko me semmosessa paikassa, missä saa kävellä, mutta ehkä. En tiedä yhtään, onko täällä koko ympäri vuoden nää. Täällä on nää laidat tuolla noin ja verkkoja kääritty sit niinku, mistä pääsee kulkee. Niin en tiedä, onko nää täällä ympäri vuoden vai milloin on tulossa formulat Monte Carlo. Tää Monacossa, niin en tiedä yhtään, en ole kattonut, niin onko se tulossa vai ollut jo ja vai miten ne voi olla, että ne on ympäri vuodenkin tossa noin. Mitäpä ne tossa haittaa. On niin se aika pulttaaminen, kun ne kertaan vuoteen kiertää tää kylä. Tosiaan, kun ei ennakkoon katsottu yhtään, että mitä tätä Monacosta löytyisi, niin nyt ollaan vähän hukas, että mitä tehtäisiin ja mitä nähtäisiin. Mutta tossa pitäisi olla ton muurin takana pitäisi olla japanilaispuutarha. Mutta se oli kiinni. Japanilainen puutarha, niin ei päästy kattoo sitä. Tai siis portit oli kiinni, en tiedä, onko joku aukioloajat vai mitä. Monacosta huomiona, että täällä on aika paljon hienoja autoja. Tuossa ajelee kyllä ihan makeita, hieman kalliitakin. Toinen huomio, että paljon on valkopöytäliinollisia noita, miksi nyt sanotaan, ravintoloita. Ja sitten vielä, että ihmiset on aivan liian ahkeralla päällä, ainakin tänään täällä lenkkeilee hirveästi väkeä. En tiedä, onko välttämättä meidän mesta oikeastaan millään tavalla, mutta käydään nyt vähän pyörähtää kattelee, että mitä me täältä vielä löydetään. Mutta nyt kävellään tämmöstä metsämaisemaa, missä ei ole metsämaisemaa, mutta tämmöstä puistoa, missä jengi lenkkeilee. Ja tää oli tää Meneterrain, joku tämmönen. Tää on niinku kaikkein kyllä siistein täällä. Tästä näin sitten kuvaa Monacosta, Monacon rannasta. Tuolla mä oletan, että on uimaranta. Siellä ainakin näyttää siltä, että on aurinkovarjo ja tuossa on Monacon kaupunki. Ja on aika korkeita taloja versus ainakin äskeiseen. Et on korkeita tönöä. Täällä ne kaikki, ketkä haluaa säästää veroissa, niin asustelee. Tuolla on paattia merellä passissa niin sanotusti. Kyllä näillä varmaan satamahinnoilla mäkin olisin tuolla järvellä. Mutta joo, on kyllä hienon näköinen, ei siinä mitään. Mennään nyt vielä, jatketaan vähän kiekosta. No niin, täällä on joku paikallinen nähtävyys. Varmaankin vesiputous. Todella hieno. Jahas, tässä on vähän hienompaa autoa. Vähän kalliimpaa. No nyt voi olla, että löydetään niinku edes jotain elämää täältä. Shopping Boulevard. Tää on ollut tommoista katua koko ajan, ettei siellä paljon näy mitään. Niin mennään nyt tänne ylöspäin. Täältä voi jotain löytyä. Katsotaan. No nyt löytyy sentään elämää. Tässä on tämmönen tapahtumakatu. Tässä on vähän happeningia. Nyt löytyy tämmönen katu. Sitten joku kasinon ulkopiha. Just ennen kuin netti katkesi, niin tää kun ei ole EU-maa, niin ei netti oikein pelaa. Tai siis ei ole sitä EU-dataa, sit olisi pitänyt ostaa, jos haluaa netin. Mennään niin sanotusti sokkona. Ja no, tietenkin kello rupeaa tulee vähän. Se on yli varmaan 8 ja 9 alkoi tätä aikaa se futispeli, niin pitää mennä takas Mentoniin, mutta eipä tää nyt itseäni säväyttänyt ihan älyttömästi tää Monaco, mutta sanotaanko, että on täällä vähän tämmöistä ylellisyyttä enemmän. Ylellisyyttä kyllä, mutta ei ihan vielä
Ihan vielä ei tää YouTube ole lyönyt kuulkaas leiville, että vois täällä mennä vähän pikku potskin kyytiin ja ajella vähän hienommilla autoilla. Ja niin vedetään toistaiseksi ne makaronit siellä pakettiauton perässä ja säästetään rahaa. Jaha. Palataan takaisin tunnelia pitkin juna-asemalle. Monaco koettu, nähty. Kävelty pirusti ympäriinsä, ei kyllä pysähdytty mihinkään. Mut nyt johonkin terassille. Kattele Ranskan peliä varmaan syömään. Ei syömään varmaan eka. Nyt palattiin Mentoniin junalla ja mä tein nyt vähän taustatyötä tuossa selvitellessäni. Elikkä siellä oli 9 päivää siitä ajettu Formula Grand Prix, 7. päivä kesäkuuta. En tiedä niistä muureista miten puretaan, mutta sen takia siellä oli varmaan niin paljon niitä kaikkia jäljellä. Sitten mä selvittelin, että tämä Menton muun muassa on ollut 1000 jotain vuonna Monacon omistuksessa, vallan alaisuudessa. Mutta eipä ole enää. Mutta joo, nyt joku ruokapaikka etsitään. Ja semmonen välitieto tähän näin, että huomasin, että kun laitoin aurinkorasvaa hartioihin ja kasvoihin ja näihin, niin ajattelin, että en mä jaloista palaa. Mitä mä nyt niihin jalkoihin jaksan laittaa, niin nilkat. Katsotaan, näkyykö nilkat. Niin, nilkat on vähän punaiset. Ei tässä varmaan kameralla erotu, mutta joo, ne sitä ainakin vähän burnas, vähän palo, mutta mitäpä se rantapäivä ei olisi pientä punotusta. Huomenna se on sitten taas oikein hienot ruskeat nilkat. Nyt löytyy kuppila, katsotaan saadaanko ruokaa täältä. Tää on joku ravintola. Mutta tuolla näkyy peli. Ranska-peli. Niin tässä on ihan hyvä syödä. Ei mä nyt peliä paljon näe, mutta näen mä ehkä just maalit ja sit mä näen mikä fiilis täällä on. Katsotaan räjähtääkö ravintola kattoon. Ai niin, unohdin selittää äskeisestä videosta, minkä mä otin, että otettiin ruokia, niin jätin venaa siihen niitä menua pyydettiin, sitten ei tullut mitään. Sitten katsotaan Googlesta, että mitä kaikkea täältä saa, mikä näyttää hyvältä. Niin 2.1 arvostelut sillä ravintolalla. Aika todella hirveän näköisiä annoksia. Sitten todettiin, että no, ei se tuonut sitä menua, istuttiin varmaan 10 minuuttia siihen, ei ihan. No varmaan 10 minuuttia, kun pyydettiin menut vasta. Ei tullut. Sitten me todettiin, että no lähdetään menee. Sitten me käytiin tossa jossain muussa ravintolassa syömässä. Ihan hyvät bursat. Ja nyt tultiin vielä yhteen tämmöiseen. Siinä ravintolassa ei näkynyt peliä, niin nyt näkyy tässä peli. Niin tultiin tänne aistiin vähän kisatunnelmaa, että miltä näyttää. Katsotaan, jos saadaan nauhalle, kun Ranska tekee maalle, että millaiset bileet alkaa. Ja näin. Ranska voitti 3-1 ja nyt lähdetään takaisin autolle. Sitten huomenna varmaan vielä Mentonista heräillään, tai siis heräilläänkin kun mennään siihen autoon nukkumaan. Niin sitten käydään vielä ehkä vähän rantsulistuus, kun nyt kun auto on ihan ok paikalla. Rantsul vähän viettää vielä huomenna aamupäivällä aikaa. Sen jälkeen mennään sitten. En tiedä sitten syödäänkö vielä täällä jossain pihalla ja sitten lähdetään ajelemaan iltapäivällä kohti Espanjaa. Ja ei varmaan suorita vielä Espanjaan mennä, että jos iltapäivällä lähdetään ajelemaan niin sanotusti rantsupäivän jälkeen, niin ollaan varmaan sitten vielä Ranskan puolella jossain yötä. Niin katsotaan sitten, mihin sitten päästään sitten seuraavina päivinä. Niin. Mutta nyt se on muuta kuin autolle. Otetaan siinä kosteuspyyhepesu, kainalot ja muut tuolla lavuaarissa, jos tarvetta. Ja tämmöiset pikaset puhdistukset, hampaiden pesu. Ja sit lähdetään Untenmaille. Se on sitten hyvää yötä ja kaupunkikin menee nukkumaan. Hyvä. Paitsi että Ranska ilmeisesti voitti, kaikki tööttäilee. Jee, hyvä Ranska. Mut hyvää yötä. Hyvää huomenta jälleen kerran. Ollaan herätty taas aivan liian myöhään iltapäivällä. Tai iltapäivällä, mutta 11 aikaa herättiin.
rupesi autossa taas olemaan semmonen plus 30 astetta. Iltaisin se viilenee kyllä hyvin kuin avaikkunat ja muut, mutta ei sit yöllä tai päivällä kun rupeaa aurinko paistaa, niin ei se sit ihan viileä enää on. Niin noustiin nyt sit ylös ja lähdetään rannalle istuskelemaan ja nauttiin vielä tässä Mentonin, kun on niin helppo, kun jos halus auton parkkiin maksaa 15 € viikkoon, niin nyt se auto on ollut tuossa parkissa 3 päivää, niin saadaan NS-rahoille vastinetta, niin mennään nyt rannalle hengaan. Jälleen kerran erittäin hyvä sää täällä pihalla, varmaan joku 28, mitähän täällä on, en mä tiedä. Mutta on lämmin ja aurinko paistaa, niin ei muuta kuin kohti uimarantaa. Tonne noin. Jep, eteenpäin. Alas rannalle selvitti. Lämpö on taas, en tiedä kyllä taas yhtään kuinka paljon, mutta käytiin matkalla hakee vähän mansikoita, pari roisanttia, mä otin jääkahvia ja Outi otti sitten jonkun late. Näillä nyt eväällä eteenpäin. Vähän joutuu nilkkojen päälle laittaa paitaa, meinaan oli aika punaiset, niin laitetaan vielä olkapäihin aurinkorasat. Hyvä tulee. No niin, nyt oltiin täällä taas ainakin pari tuntia täällä rannalla. Niin pitää nyt vaan pikkuhiljaa rupea lähteä, kun unohdettiin tosiaan aurinkorasvaa. Laitettiin vähän aurinkorasvaa autossa, mutta unohdettiin se tonne autoon, ei jaksanut enää kapua mäkeä ylös. Ja oltiin nyt tässä onneksi vähän palmujen varjossa, mutta ei se mitään. Lähdetään nyt takaisin autolle käppäilemään. Pakattiin kamat pakattu kasseihin ja lähdetään kohti autoa käppäilemään. Ja jätetään ranta toistaiseksi nyt taaksemme ja hypätään autoon ja lähdetään kuulkaa ajaa eteenpäin. Menton jää taakse, mutta yksi asia pitää, niin tosi paljon suosittelen Mentonia. On kyllä hieno paikka ja hienoa vanhaa kulttuuria ja sitten kuitenkin menoa ja aika paljon löytyy niin kuin tosi paljon ruokakauppoja. Sitten tässä me ollaan ehkä tässä niin kuin vähän niin kuin vanhassa osassa tai jossain tämmöisessä ja käveltiin eilen sinne juna-asemalle, niin siellä oli sitten niin kuin vähän isompi kylä, kaupunkikeskusta. Mutta suosittelen Mentonia ehdottomasti. Ranskan, onko tää nyt sitten Rivieraa vielä, en tiedä, mutta suositellaan. Junalla pääsee tosi helposti Italian puolelle käymään, Monaco, Nizza. Niin ehdottomasti Menton, menkää käymään. Hyvä, nyt käppäilään toi ylös toi mäki ja mennään autolle. Kuvataan näitä katuja nyt vielä kerran. Maisemat, Mentoni, viimeiset maisemat ennen kuin lähdetään menee. Tossa on keltaista porrasta ja mä oon sitä mieltä, että enemmän väriä suomalaistenkin kerrostalojen seiniin. Tulee hienot. Siinä ilmeisesti paikalliset peittää vähän lakanoilla, ettei aurinko paista sisään mökki. Vaikka on noissa tommoset aurinkoshadit, mutta et voi pitää sitä auki varmaan. Nyt on aukea. Taas löytyy ihmisiä paljon. Tossa soi kellot joku. Eiku ei se ollut toi, se oli toi. Tuolla soi kellot. Tästä voidaan vielä täyttää siis oletettavasti toi tarkoittaa, että juomavettä. En tiedä, mutta täytetään pullo vielä. Tosiaan täällä ainakin täällä toisessa osassa Mentonia on paljon näitä. Mä kuvasinkin siinä alussa, mutta kuvataan nyt vielä vähän, kun käppäillään täällä. On vähän joku laittanut kasveja näytille ja hieno penkki. En tiedä kuka näitä kastelee sitten päivittäin. Kyllä tässäkin tulee kuuma kävellessä. Ollaan päästy taas Ransiitin rattiin. Tää se on hienoa päästä ajelemaan Fortilla. Olen hetki tultu siitä Mentonista, mitä ilmeisimmin ollaan Nizzan kohdalla ja täällähän on tunnetusti kello 5 varmaankin jonkinlainen työruuhka, ollaan tunnelissa ja ihan matellaan, miten se sanotaan. Niin. Jaha, se on vessapysäkki motorin varrella joku tämmönen. Tuli tuossa vastaan Park Fortniteissakin, että joku oli ryöstetty yöllä täällä. Ei ole jäämässä yöksi näihin motorijuttuihin. Ei se ollut tää paikka, ehkä se oli seuraava.
tai edellinen siis. Mutta että näihin en kyllä yöksi jäisi. Että kyllä aina poistuu sen verran täältä ja menee kattelemaan johonkin muualle yöpaikkaan. Mut nyt mennään vessaan. Katsotaan mitä muuta löydetään täältä. Viedään katsotaan, täällä ehkä voi olla jopa semmonen harmaavesisäiliön tyhjennys. Katsotaan, pohditaan, tutkitaan. Todi, tehtiin vähän hankintoja. Patonkia ostettiin meikäläiselle totta kai sipsipussitestiin. Sipsipussitestiin, miltä maistuu ranskalainen sipsi, oikein toi Laysin joku gourmet. Tää tämmönen, ottakaa hetki. Siis tämmönen. Lays Gourmet Nature. Ja maistetaan miltä maistuu. Lähdetään nyt ajaa taas motorille, mutta käydään tuolla yläpuolella joku matkailuautoparkki, et olisiko siellä harmaa vesi tyhjennys. Joo, täällä on harmaa vesi tyhjennys. Näitä on siis tosi tiheeseen tahtiin näitä tulee. On osa tämmönen, mä nyt näytän teille. Tällaisessa tulee siinä tämmönen tulli, mistä otetaan vaan toi pelkkä tiketti. Näin ajetaan tähän. Avataan ikkuna, jäin vähän kauas. Nyt se tuli tonne ylös. Tiketti. Noin, otetaan se. Portti aukee. Lähdetään eteenpäin. Oho, meinas sammuu auto. Sitten seuraavalla pysäkillä sitten, joutuu ottaa ton irti, niin sitten seuraavalla pysäkillä maksetaan. Se on taas motorilta löydetty huoltoasema. Tankataan vähän. Oli 1/4 tankkia, mutta tää totaali oli mun mielestä ehkä halvimpia, mitä tuossa on nyt motoreiden varressa ollut. 2086. Ihan ok. Onko halvempi kuin... No Italiassa oli halvempi kuin Italiassa melkein. Toki tää on motorin varressa. Taas jos olisi mennyt johonkin kaupunkiin varmaan olisi ollut löytänyt halvemman, mutta ihan hyvä hinta. Nyt poistuttiin motorilta just liittymä. Noustiin ylös. Tai ainakaan ei poistutaanpas. Tulli pitää vaan maksaa toi pois, mutta yöpaikka lähdetään kattelemaan. Tossa oli joku hiekkaparkkis tossa aika motorin vieressä. Se aika lähellä, mutta vähän lenkki joudutaan vetään. Mennään se kattoo, olisiko siellä meille yöpaikka. Vähän jonkin verran maksaa nää. Oikein oli 20. Nyt löytyi taas parkkipaikka. Tämmönen joku hiekkaparkkis. Mutta on ulkona taas niin pimeätä, että oikein ei viitti näyttää, että mitä siellä on, mutta aamulla voidaan taas tehdä pieni riikäppi. Nyt me varmaan vähän syödään ja mennään nukkumaan ja se on taas huomenna sit uusi päivä. Tässä nyt koitetaan reissata sinne Espanjaan päin vimmatusti, et eiköhän me päästä. Hyvä. Ei mitään he. Nyt mennään taas nukkumaan ja huomenna uusi päivä. Ei muuta kuin titityy. Jes. Hei. Herätty täältä Ranskan jostain ihan parkkipaikalta, mitä kätin kattoo. Laitettiin kahvia tulee. Pitää vähän juoda ennen kuin saa korkin kiinni. Sitten oltikin aamupala itse asiassa. Mullakin olisi tuolla jogurtti, missä olisi granolaa, mutta mä oon niin huono syömään noita aamupaloja. Ehkä mä otan tuon matkalla sen sitten. Mutta ihan tämmönen, näytetään vähän. Ihan tämmönen parkkipaikka. Tää on tämmönen iso parkkipaikka. Se ollaan yksi matkailuauto tuli illalla meidän jälkeen tonne. On lähtenyt jo. Ne on vähän reippaampia matkaajia, kun me ollaan vähän tämmösiä nukkujia. Mutta ei mitään, kahvinaamariin ja autominttiin ja kyllä se on sit taas matka jatkuu. Koitetaan päästä tänään mennä tonne Epsanian puolelle, katsotaan päästäänkö. Yo! What up dogs? Hei, auto ollut kyllä parissa, mutta 32, no nyt se vähän laski, 33 oli äsken. Varmaankin 30 astetta lämmintä täällä Danskassa. Hei, nyt lähdettiin on the road again. Mennään kohti Espanjaa, mennään Pyreneitä kohti. Mennään semmoiseen roomalaiseen kylpylään, tai siis Rooman aikojen kylpylään. Se on joku semmonen oikein alkeellinen siellä. Pari allasta oli semmosia betonialtaita, mutta mennään testaa se ja samalla pääsee suihkuun ja peseytyyn, niin mennään kattoo mitä se meille tarjoaa. 6 € oli 2 vuotta sitten lipuhinta, voi olla vähän noussut, mutta ei paha, ei ollenkaan paha. Nyt
nyt matkaa jatketaan matkaani. No niin, tilanne on nyt se, että me ollaan nyt nousemassa selvästikin tänne Pyreneet. Ollaan tullut aika isoa mäkeä ylös. En tiedä mikä on korkeustaso nyt, mutta ollaan tultu kyllä ylöspäin aika paljolti. Laitetaan tosta teille vähän videoa minkälaista maisemaa. Niin nyt tuntuu siltä kuulkaas, että voipi olla, että Fordi ei enää puhalla kylmää. Että ilmastointi ehkä sanoi itsensä irti. Toimi kyllä tässä alkuun, mutta nyt rupesi tuntuu, että on vähän kuuma täällä ja sit kun tuntee, niin se ei ihan puhaltanut enää kylmää. Mä en tiedä, kun me ollaan nyt noustu tosi paljon, niin että onko se johtuuko se siitä vai johtuuko se jostain muusta, mutta ollaan niinku huudateltu kyllä konetta, mutta pysähdyttiin hakemaan vähän kylmää juotavaa ja auto huilattuu Superuusta. Ja nyt käytiin siis hakemaan jo kaupassa ja kierrettiin hetki tuossa sporttijutussa. Auto on nyt levännyt, niin on totuuden aika. Isketään auto käyntiin ja katsotaan, että tuleeko sieltä kylmää ilmaa. Ei ainakaan vielä puhalla yhtään kylmää. Eipä tuu kylmää vielä. Joo, se voi olkaa kuulkaas niin, että ilmastointi sanoi itsensä irti. Sehän onkin kiva, tuolla ulkonahan ei joku 30 astetta. Nyt tehdään semmoista ensitarkkailua, katsotaan nyt eka pysähdyttiin, ollaan nyt siis tuolta kävellään sit sinne kylpyläpaikkaan, mutta katsotaan nyt Outi rupesi tekemään ruokaa, niin mä katson nyt vähän sitä ilmastoa, niin ensinnäkin sulakkeet, lähteekö se kompura käyntiin, onko jotain tämmösiä, pystyisikö vähän paikantaa mikä vika. Un momento por favor, mennään kattoo eka sulakkeet. Ekana totta kai katsotaan sulakkeet, mähän en tiedä mikä se näistä on. Katsotaan mikä se voisi olla. F11, eli se olisi toi. Mä en saa sitä irti sieltä, mä otan ton testin. Testataan tällä. Toimii. Toi viereinenkin. Toimii. Mikähän se rele oli? Pystyykö se rele jotenkin mittaan? R10 sanois toi. Paras olisi varmaan lyödä nyt se käyntiin ja kattoo, että täällä ilmeisesti pitäisi naksahtaa pyörähtää jonkun. Käydään tuolla alhaalla kattoo, että mikä se voisi olla. Ei täällä oikein näe. Täällä on jossain se ilmastoinnin kompuraa. Mä haluaisin nähdä, että lähteekö se pyöriin. En mä tiedä, pitää selvittää vähän. Ei ole mulle sellainen niin tuttuja nää autohommat, niin katsotaan joku YouTube-video tai joku, että lähteekö se pyöriin. 2 alumiinista sähköputkelta, ei tosta näkyy. Ei mitään. Mä nyt en oo yhtään varma, että onko tästä niinku mitään hyötyä. Mä nyt laitan auton käyntiin ja Outi painaa ilmastointia ja katsotaan, että lähteekö se kompura, jos mä nyt katoin, että mikä se kytkin pitäisi lähteä siitä päälle. Oota, paina kohta. Paina nyt! Tuolla on toi, minkä pitäisi lähteä pyöriin. Ton tuolla. Painoitko? Se ei lähde pyöriin. Sen pitäisi ilmeisesti lähteä pyöriin. Kytkinen ja aktivoi. Jep. No en mä saa muuta sanoa. Pitää nyt selvittää, voisiko se johtua voiko tommonen johtua, että se käynnistyy, jos ei ole kylmäaineita. Ja sitten, että onko, tää voi olla joku vuotokin kylmäaineeseen. En tiedä, mutta pitää katsella joku korjaamo. Nyt syödään, lähdetään polskiin makoille. Joo, kansi kiinni. Nyt me ollaan pakattu tonne kylpylään kamat. Me otetaan nyt noin kamppeet, mennään kylpylään. Mä en viitti tätä kameraa rupea kantaa sinne. Niin katsotaan, että mä saan puhelimella muutaman kuvapaikkaa, niin lisätään millainen se on. Niin. Jep, mutta nyt mennään vähän rentoutuu ja peseytyy hyvin. Mennään nyt iPhonein kuvalla, mutta tämmönen paikka, että täällä on muutamia altaita, tuolla on yksi allas, tuolla alhaalla, ylhäällä on vielä yksi. Tämmösiä matalia altaita, mihin mennään istumaan ja sitten katsellaan maisemia. Tuolla on Pyreneet näkyy tuo. Ja sit tää on siis lämmin, tää on 30 jotain astetta varmaan tää vesi. Ihan makeet niinku maisemat, mutta sanotaan, että noi saniteettitilat
niinku suihkut ja noin, kun me tultiin vähän niinku oikeesti käymään suihkus vaan täällä. Tää nyt oli vaan tämmönen sidequesti tää istua näissä lämpöisissä altaissa. Niin on kyllä aika hirveässä kunnossa ja Outi just kokeili ja piti kokeilla siellä, että tuliko naisten puolella, niin se ei tullut siellä suihkusta ollenkaan vettä. Mä nyt vielä kokeilen tuolta miesten puolelta, että tulisiko siellä. Niin. Se oli ainoa, missä maksettiin. No 6 € maksettiin, että ei nyt paha hinta ole. Ja siis niinku maisemat on tosi makeat ja lämmin vesi, mutta jos ei tästä pääse niinku suihkus käymään tän altaassa lillumisen jälkeen, niin sit vähän ällöttää. Katsotaan mitä tuleman pitää. Tuolta tulee ilmeisesti lämmintä vettä tuolta noin. Ja kyllä mielenkiintoinen kokemus. Ei ehkä siistein kokemus. Siis maisemat oli hienot. Se altaassa istuminen ei ehkä mun juttu. Jotenkin vähän, kun ne pesutilat oli vähän näästi, niin oli se vähän semmonen. Mut saatiin suihkut toimii, suihkuista tuli vettä. Toki sellainen aika liruna. Mut saatiin pestyä kyllä saippualla ja muulla itsemme ja shampoilla ja muuta. Niin tavallaan niin kuin onnistui se mitä me haettiin, mut vähän silti ehkä kokemus. En suosittele. Outi ei suosittele. Enkä mäkään nyt sitten. Se oli varsinkin, siinä oli joku rakennustyömaat ihan ympärillä. Et jos se olisi niinku, veikkaan, että jos ne varmaan rakentaa sitä nyt vielä lisää. Et se varmaan on, veikkaan vuoden päästä, voisi olla ehkä vähän siistimpi. Ilmastointi tosiaan vielä rikki, tai siis onkin rikki eikä saada siihen. Ajetaan nyt Espanjan puolelle, ehkä Manresaan tai joku Mansera, joku tämmönen paikka. Ja ajetaan sinne puolelle ja mennään kysyä jostain ilmastointikorjausta. Mutta kun huomenna on perjantai, niin jos tarvitaan osia, niin se on vähän niheä, ne tulee vasta maanantaina. Et sitten voi olla, että jäädään Manresaan ympärille pariksi päivää, mutta katsotaan nyt mitä käy. Näin saavuttiin Espanjaa. Yhtäkkiä vaan. Täällä ei ollut ainakaan minkäänlaista tulliviranomaisia. Saavutaan espanjalaiseen tulliin. Tai ei tulliin, no tietulliin. Näin sitten, en tiedä. Miten toimii? Mitä toimii? Katsotaan. Näytetääs nyt. Ei takana auto. 14.56. Varmaan en oo laittanut mitään lippua enkä mitään. Laitetaan lähimaksu tohon. Meni. Ja puomi aukesi. Helppoa kuin heinän teko. Hellouta hei. Nyt ollaan selvitty sieltä kylpypaikasta ja siellä ajoreitin nyt tänne Espanjan siitä rajalta ja siitä sitten Mendora. Mikä tää paikka oli? Manresaan saavuttiin. Ja täällä on nyt erilaisia autokorjaajia. Nyt mä menen tonne sänkyyn googlettelee, että mikä voisi olla hyvä sitten huomenna aloittaa rumba. Norra-reissussa kävin 5. tai 6. korjaamosta, niin katsotaan nyt kuinka monessa tällä kertaa käydään kyselemään, että saisiko apua. Ollaan tämmöisessä, tälleen tosta näette, että aika keskellä metsää ollaan. Tässä on tämmönen siis joku hiekkaparkkis, niin katsotaan, kun me nyt vaan yövytään ja aamulla on aikainen herätys, että lähdetään kiertämään autokorjaamoita, niin ei muuta kuin nyt kuulkaa suntapalloa. Paitsi, että taidetaan vähän koittaa ehkä askarella Outin kanssa hyttysverkkoa tuohon ikkunaan, mutta katsotaan jaksaako tänään. Ei muuta kuin unten maalle ja huomiseen. Hyvää huomenta. Tosiaan ei ihan pystynyt 8 aukesi, no ei pystynyt millään herää siihen. Oli vähän huono yö, jotenkin ei tullut uni. En tiedä, varmaan vähän osakseen sitä, että vähän harmitti, että ilmastointi meni ja mietti sitä, että mihin korjaamolle menisi. En mä tiedä. Ei tullut uni. Hyvä paikka, nukkua ei ollut mitään siihen liittyvää, ei ollut kuuma. Nytkin on ulkona vaan 22. Niin mutta netti ei toiminut, että aamulla mä yritin sängyssä katsella, että mihin ajaisi, niin lähdetään nyt ajaa vähän eteenpäin ja sitten katsellaan niitä korjaamoita. Toivottavasti löydettäisiin hyvä. Lähdetään eteenpäin. Nyt kun kattelin noita autokorjaamoita, niin tuntuu, että kaikki on täällä keskustassa. En tiedä sitten yhtään, että miten tämmöiset isot autot jossain kohtaa, mutta mennään nyt kattoo. Tuossa on midas. On. Varmaan joku sinisen alueen. Näytti matalalta sikisään aukolta, ettei mahdota, mutta käyn kysyä, jos on vaikka osais neuvoa, mihin mennä. Mä kävin muutamasta nyrkkipaasta kysymässä. Toiseen oli vähän kiirettä ja sitten ei mahdottunut. Ja toiseen ei oikein niinku kerrennyt tekemään
toiseen ei mahdu sisään, niin ei tettäisi kadulla sitä. Niin kun tää on niin korkea vielä. Tää vois mennä ilman noita kattotuulettimia niin joistain noista ovista. Mutta tää on niin korkea, kun täällä on toi kattotuulettin. Mut mennään Norauto. Se on ilmeisesti tämmönen isompi liike ja tämmönen oikein. Niin mennään nyt siellä käymään ja kysyä tosta ilmastoinnista. Nyt mä tulin ainakin vähän isompaan liikkeeseen. Tää Norautossa, siskollani on hyvät muistot Norauton palvelusta Fugessa. Niin tulin nyt tänne Norautoon, käydään kysyä, että onko niillä tänään aikaa. Taas jäi kamera, meillä oli vähän siinä semmoista äslinkiä siinä sen myyjän kanssa, kun se ei puhunut englantia, niin mä otin sitten puhelun isosiskolle, se puhuu espanjaa. Niin ne sitten siinä kajarin välityksellä hoisi mun auton kuntoon, tai siis hoisi mun auton huoltoon. Ja kiitos Emmille siitä. Nyt me tultiin sitten, kierrettiin tähän näin. Tuolla on se Norauto. Tuolla noin katseltiin, että sieltä lähtikin näköjään jo Fordi kävelee, niin tultiin tähän aamupalaa viettää. Katsotaan nyt sano yhdeltä, kello on 11, niin pari tuntia aikaa tässä nyt sitten täällä tuli siis niin kovaa lähtö, kun piti antaa ne avaimet siinä jo, niin kamerat unohtui, siis nyt on iPhonella taas mennään, niin kamerat unohtui sinne ja kaikki tonne autoon. Onneksi nyt on lompakko ja puhelin mukana, niin toivotaan, että auto tulee kuntoon. Jatketaan sitten taas oikealla vehkeellä kuvaamista. No niin, tilanne on nyt se, että kävi hakemaan auton korjaamolta. He sanoivat, että kompura täytyy vaihtaa. Ilmastoinnin kompura. Compressor no funciona. Joten ei toimi. Ja tarkoittaa, että ilmastoinnin kompura täytyy vaihtaa. Ulkona tällä hetkellä auton mittarin mukaan 34 astetta. Ilmastointiautossa toimii. Ollaan semipohjois-Espanjassa. Tilanne on vähän heikko, sanoisin. No, katsotaan, mä tossa nyt vielä juttelen ton siskoni kanssa. Et jos me tehtäis sillä, että hän soittaisi tonne Fuengirolan Norautoon, pystyisikö ne ottaa ensi viikon alulle tän? Katsotaan, siskoni soitti Mihaksen Norautoon ja siellä oli, että ne ei vittis tilata sitä osaa. Et ne ei pysty siis tekemään sitä, mutta Marbellas tehdään sit. Mutta ne ei vitti tilaa sitä osaa ennen kuin ne näkis sen auton. Mä nyt soitan sinne Marbellaan, että jos ne vois tilata sen osan ja sitten milloin pystyisi sen työn tekemään. Ja ne sanoi, että puhuu englantia siellä. Mä nyt soitan ja katsotaan, mitä sieltä sanotaan. Bienvenido a su centro Norauto, Marbella. Para solicitar información, cita o presupuesto pulsa 1 o espere. Si tu coche está en el taller pulsa 2. ¿En qué podemos ayudarle? Lo siento, no le he entendido. Por motivos de calidad, esta llamada podría ser grabada. Ymmärtänyt sanaakaan, mitä se puhuu. Eka tyyppi, kun sieltä vastasi, niin sanoi, että ei puhu englantia. Vaikka sisko oli soittanut siis, että sanoi, että Venäjän ne puhuu englantia. Mä en tiedä, onko tuolla Norautolla kato joku yleinen palvelu. Niin. Se ei puhunut englantia, se sanoi siirtävänsä mun kollegalle ja jonotin 5 minuuttia. Kukaan ei vastannut, sulkeutui. Siellä oli gracias jotain ja sitten sulki puhelimen automaattisesti. Niin tilanne on nyt sitten se, että mennään tuolle sisälle takaisin, siellä oli viileä. Pohditaan siskon kanssa, että saisiko vielä soitettua sinne ja saataisiko tälle asialle nyt jotain tehtyä. En tiedä. Kuumaa. Eli tilanne on se nyt, että me lähdetään nyt ajelemaan. Me ollaan nyt joku sieltä, mikä tää paikka on? Tarragonasta lähdetään nyt ajelemaan sinne Marbellaa kohti. Mennään näyttää auto niille ja otetaan ensi viikolla se korjaus. Sitten ne sanoo ainakin, että ne pystyy sen tekemään siellä, niin se meitä jo helpotti. Tiedä sitten minkälainen lasku ja minkälainen homma, mutta kyllä on pakko sanoa, että kyllä se tehtävä on meinaa. Kyllä täällä näissä säissä niin paljon aika lämmin. Me mietittiin, että jäädäänkö tähän johonkin jo yöksi parkkiin, mutta sitten me todettiin, että päästään kyllä oikeasti helpommalla, kun ajetaan iltaa vasten eteenpäin, koska päivisin kun liikutaan, niin on niin perhanan kuuman autossa istua.
Kello on 12:15 yöllä ja me tässä etsitään yöpaikkaa. Mahdollista yöpaikkaa. Ollaan taas aika syrjäseudulla. Jaha, töyssyjä löytyy. Mitäs tässä vettä tälleen näin? Oh, täällähän on väkeäkin. Enemmän ja vähemmän. Joo, tähän. Tuolla on tosiaan muutama muukin kämppäräväni, niin tähän nyt ei muuta kuin kello on 12:30 yöllä, niin ei muuta kuin Untemaille. Hyvää lauantaista aamupäivää. Tai oikeastaan jo päivä. Kohta kääntyy jopa iltapäivän puolelle. Hei herättiin. Outi heräsi 12. Mä olin jo 11 hereillä. Mut nukuttiin nyt niin pitkään kuin mahdollista eilen. Oli vähän huonot yöunet. Tai siis tossa päivänä oli vähän huonot yöunet. Niin nyt nukuttiin oikein kunnolla rauhassa. Tämmönen paikka. Kello on siis nyt jo varmaan 3. Mutta me siis vähän editoin tossa videoa ja tää latasin YouTubeen ja siivoiltiin ja aamukahvit keiteltiin ja ollaan nyt hengattu ovi auki, eikä täällä nyt vielä mitään isoja ötököitä ole tullut, niin mä kyllä asensin tähän näin tämmösen hyttysverkon, mutta sai vähän vielä enemmän ilmavirtaa kuin toi, mutta tämmönen iso parkkipaikka puiden suojassa on vähän varjoa, niin täällä oli yöllä tultiin 12:30 aikaa, mitä mä ottinko kuvaakin, niin täällä oli muutamia autoja, niin oli hyvinkin turvallista nukkua täällä. Täällä on paikallisia tullut tänään vähän ehkä uimaa ja tälleen näin. Niin. Eipä tässä mitään ihmeellistä, me jatketaan matkaa tonne eteenpäin kohti Marbellaa, että päästäis sitten autoa korjauttamaan siellä. Niin sanotusti ratin taakse ja katsotaan mitä tulevan pitää. Lähdetään tosta paataan. Löydetään motorilla sitten johonkin käymään vielä vessassa ja ehkä joku kylmä kahvimatka, ne on aika hyviä, mä dikkaan niistä. Paahetaan. On paahettu menee ajettu vaan sieltä nukkumapaikasta eteenpäin. Et eipä tässä mitään ihmeitä. Ikkunat auki. Ajellaan 120 tällä nopeusrajoitus, mutta tämmöstä maisemaa. Nyt on ollut aika tämmöstä tasasta maisemaa, et ei mitään ihmeellistä. Me vähän poiketaan, ei jäätä ihan rannikkoa pitkin Marbellaa, vaan mennään tästä Murcia ja Almeran kautta ja Granada. Ja Granada vasta onkin huippupaikka, joudutaan ehkä vähän pysähtyä siinä käymään kattelee vanhoja nurkkia. Et siis asunut on, mutta siskoni asui siellä 7 vuotta, niin tuli silloin paljon pyörittyä siellä, tai paljon, mutta jonkin verran tuli pyörittyä siellä, niin katsotaan keretäänkö siinä pysähtyä jossain. Siellä on muun muassa, taitaa olla Espanjan suurin vuori, Sierra Nevada, tai ainakin yksi Espanjan suurimmista. Niin reilu 3 kilometriin nousee, niin käytyn laskea siellä joku joulu. Jep, mut ei oo mitään ihmeellistä. Pysähdytään nyt jossain kohtaa käymään huoltsikalla vessassa. Ja vähän ehkä ostaa kylmää juotavaa. Ja äsken tuo lämpötilamittari näytti pitkään 3,7, nyt se on pudonnut 3,4, että kyllä täällä tarkenee ajella, kun ei tosiaan ilmastointi pelaa. Niin. Oi. Kivoja aikoja. Salttista päivä. Ei oo viittinyt nauhoitella tuossa ajaessa, kun ikkunat on auki ja on niin pirun kuuma. Nyt pysähdyttiin ihan vaan jollekin pitstopille jollekin, missä on huoltsikka, niin tehtiin tortellonit paistettiin tossa noin. Ovi auki hengattiin ja syötiin ja jatketaan vielä matkaa. Kello rupeaa olemaan paikallista aikaa jo kello 9, että ilta sieltä saapuu, josko viilennys saapuu. Tässä samalla huomasin, että on lähtenyt myös tuulilasi halkeama nousu. Tästä nyt ei varmaan erota, mutta se on nyt noussut. Se oli ennen tuolla ihan alhaalla vaan. Tai itse asiassa tää on ollut ennen vaan tässä halkeama, niin nyt se on noussut sitten. En mä tiedä erottaako täältä mistään, mutta noussut tonne. Katsotaan tosta, se vielä sitten jatkaa todennäköisesti johonkin, mutta minne niin. En tiedä. Toivottavasti ei mikään ihan hirveän kauas. Ei mitään. Outi syö tuossa loppuu. Ei sillä enää paljon. Syö tuossa loppuu ja sitten laitetaan auto taas
Auto taas käyntiin. Mennään eteenpäin. Tämmönen joku huoltsikkarekkojen vieressä. Niin sanottu evästauko. Sitten lähdetään katselemaan yöpaikkaa. Nyt ollaan päästy yöpaikka löydetty ja tultiin tänne Sierra Nevadan vuoren juureen, tai siis Sierra Nevadan vuorelle tähän tienvartiparkkiin, niin täällä on vähän viileempi täällä vuorella ja tuttu paikka sinänsä, niin helppo tulla. Eipä tässä nyt ole parin päivää oikein paljon tapahtunut, kun nytkin huomenna sitten nukutaan varmaan ihan kohtuu hyvin nukutaan ja sitten lähdetään kohti Marbellaa. Siellä on sunnuntaisin auki se autoliike, niin mä käyn näyttää se auton, että mikä siinä on ja mikä osa pitää niiden tilaa. Ne tilaa varmaan tuleeko sitten tiistaina vasta osa, mutta sitten meillä on pari yötä ollaan aikaa jossain vähän muualla ja katsotaan miten se menee. Niin huomen sinne. Niin ei tässä nyt paljon muuta oikein tapahdu, mutta mennään näille. Nyt se on taas hyvää yötä. Nyt on pahoillani, on laiminlyönyt kyllä ihan hommani tässä YouTuben kanssa. Unohdin kuvata sen tosiaan sen tonsillan jälkeen kääntyi oikealle. Unohdin kuvata sen, missä oltiin yötä, mutta siis Sierra Nevadan semmosessa, itse asiassa katsoo IG:stä, Niko Koukkari, niin sieltä on kuva, missä me oltiin yötä. Mä laitoin sen IG:seen, niin Granadasta poistuttiin just Malagaan. Kato, Cuyarveega. Nyt tuli eteen ajellaan tätä tietä kohti Marbellaa, että päästään sinne. Se on siis tänään 9 asti näytti auki se Norauto siellä Marbellassa, niin mennään nyt kattoo, että palvelisiko ne. Tosiaan tilanne on nyt se, että me oltiin soitettu tänne Marbellan Norautoon, että täällä ne pystyy tekemään sen. Ja että ne oli jo tilaamassa sitä osaa silloin, mutta saatiin sit se osanumero, mutta ei sitten soitettu eilen illalla enää, eilen ollenkaan sinne, kun mä ajattelin, että no mä tuun sunnuntaina tänne näin, et ei ne osaa kuitenkaan tilattua sitä. No, tilanne on nyt se, että mä tulin tähän, kävin juttelemaan, niin niiden ainoa mekaanikko, niiden spesialistimekaanikko, ketä ilmeisesti tekee niitä, on kipeä, niin ne ei nyt voi tehdä sitä. Näin se sanoi mulle se nainen. Eli täällä ei pysty sitä korjaamaan. No, mä kattelin nyt muita korjaamoita. Katsotaan nyt sitten. Laitoin yhteen WhatsApp-viestiin, kun siinä oli niin kuin, että kontakt WhatsApp, niin laitoin yhteen WhatsApp-viestiin. Katsotaan miten huomenna mä ajan sinne, mutta jos ne vastaisi sillä ennen kuin mä kerkeen sinne, tekeekö ne semmosia hommia. Mutta sunnuntai tosiaan ei tässä nyt tää niin ihmeellistä. Niin. Koitetaan etsiä joku mesta, mihin saisi sen korjauksen meinaa. Kyllä tää lämmin on. Ei siinä. Nyt mietitään jotain ruokamestaa tähän näin. Mutta eipä tässä. Mennään näillä. Nyt on syöty ja otin parkkiksella tuossa tiekaudun varrella vedin tommosen pastapurkin ja nyt tultiin rannalle käymään uimassa. Aikamoiset aallot tuo. Ollaan tässä Fugen ja Marbellan välissä. Niiden välissä sai rannalla. Ja katsotaan mihin mennään vielä yöksi. Niin sitten mennään sinne. Etitään vielä täältä semmoista. Ei ole ihan varmoa missä täällä on. Etitään semmoista yleistä suihkua vielä, että pääsee sitten suihkuttelemaan merivedet pois. Niin kävellään vähän tätä eteenpäin. Mutta siis joo. Etitään sitten vielä yöpaikkaa ja huomenna selviää sitten. Pääsisikö sitä ollenkaan korjailemaan sitä autoa. Nyt päästiin rannalle istuskelemaan ja tapetaan oikeastaan aikaa. Ja uidaan tuolla meressä, Outi onkin jo siellä uimassa, niin mennään vuorotelle, ettei kukaan pölli meidän kamoja. Mut ei mitään. Nyt hetki rantsuaikaa ja jep. Mä menen nyt seuraavaksi uimaan. Ulkosuihkussa käyty. Kainalot pesty. Nyt jätetään ranta, rupeaa aurinkokin laskee, niin rupeaa tulee vähän vilponen kun aurinko laskee, niin lähdetään nyt kohti autoa takas, se on tuolla parkkipaikalla. Niin sitten lähdetään katsomaan yöpaikka. Nyt löydettiin yöpaikka. Saavuttiin tästä Marbellasta vähän eteenpäin tonne, ei Fugeen päin toiseen suuntaan ja sitten vähän vuorelle. Mennään katsomaan. Millainen paikka. Tossa on auto jätetty. Tuolla on jotain taloja. Tuossa on iso kivi. Täällä on tämmöiset maisemat, mihin nyt jäätiin yöksi. Ihan makeet.
Tossa nyt menee autoja, mutta meitä ei ole autoja enää nyt yleensä haitannut. Niin. Tossa noin. Sitten olisi ilta palaa ja sitten huomenna äkkiä auton korjuu hommi. Nyt on iltapalat. Iltapalat syöty, otettiin vähän pestoleipää sieltä ja yöpuuta kohti. Hampaiden pesut ja muut ja ruvetaan pötköttää. Lähdetään autokorjaamolle, kello on 9.06. Se eilen illalla vielä, mä en muista sanoinko mun kameralle, se eilen illalla vielä laittoi viestiä, että possibly, kun mä kysyin, että teettekö te niitä, voitteko te korjaa, sanoi possibly. Sitten kysyin, että monelta tuut huomioon, että ei ole väliä, että mikä teille on paras. Sitten se laittoi, että tuu 9. Mähän tuun nyt, tai tuu 9:30. Niin mähän tuun nyt 9:30. No niin, nyt ollaan käyty korjaamolla ja tilattiin osa ja huomenna 12 osan pitäisi tulla, niin 2 viedään auto korjaamolle ja sit se pitäisi sanoa, että 3-4 tuntia ehkä menee, niin se pitäisi olla kunnossa. Niin huomenna voitaisiin saada ilmastointitoimi. Marbella joku Car Lab, sen niminen korjaamo. Nyt ajettiin tähän Fugeen, tultiin Miramarissa käymään vähän viilentymässä ja sitten voidaan olla, että jätetään auto tohon noin. Tähän näin käppäillään tonne kaupungille kattelee vähän mitä muistoja Fuge tuo tullessaan. Nyt tultiin Miramarin aamupalalle. Toastit, kahvi, jogurtti ja toasti. Syönnään ja mietitään sitten taas jatkoa. Nyt ollaan kävelty täällä Fuengirolan rantakatua tai jätettiin auto sinne Miramarin kauppakeskuksen viereen ja tultiin sitten kävelen tänne rannikolle. Niin on nää kyllä, käytiin kattoo vanha kotikatu ja on nää sillä ihan kivoja muisteluita, mitä täällä tuli hengattua melkein vuoden, mutta mä tiedän välttämättä muuttaisinko uudelleen takaisin. Ei pala mitään ihmeellistä tehty oikeastaan kun kävelty. Tuolla on motorin päällä. Tuolla toi, missä on iso M-kirjain katolla, niin siellä mä olin töissä kun mä olin täällä Espanjassa. Niin ihan kivoilla paikoilla tommonen lasikoppi, oikein hyvä duunimesta. Nyt tultiin taas rannalla käymään tuolla yleinen suihku tuolla noin ja käymään vähän uimassa ja suihkuttelemassa ja sitten mennään varmaan kohti yöpaikkaa. Kello tulee kohta 9 illalla, niin nyt uikkarit alkaa ja uimaa Jeppistä Jepulis. Käytiin kattoo yksi toinen yöpaikka. Siellä oli porukkaa sen verran, niin todettiin, että no tullaan tänne vanhaan, tää oli tosi hyvä. Ja tultiin tosiaan tänne vanhaan yöpaikkaan ja iltapalat syötiin ja nyt hampaita pestään ja tää nyt mennään sit pötköttää ja huomenna on jännä päivä. Hei, mut ei muuta kuin taas hyvää yötä. Huomenta vaan! Eletään jänniä päiviä, katsotaan saadaanko ilmastointi toimimaan. Nyt tossa aamukahvit sun muut juotuna ja nyt tää auto siistiksi ja lähdetään kohti korjaamoa. Katsotaan mitä ne sieltä sanoo. Toivotaan, että kaikki menee kuntoon. Nyt ollaan päässyt autokorjaamolle. Ainakin hyvä musa täällä soi. Tänne jätetään nyt autoa, katsotaan kaikki toimiiko. Hyvä, mä lähdetään. Ollaan saatu ilmastointi toimii. Ollaan 900 € köyhempiä, mutta ilmastointi toimii. Vaihdettiin tosiaan kompura. Car Lab Marbella. Suosittelen. Erittäin hyvää palvelua ja nopeasti saatiin homma toimii. Ja me tehtiin sillä tavalla, että me varattiin nyt ensi keskiviikosta perjantaille. Niin keskiviikosta perjantaille varattiin joku yksityinen majoittaja vissiin, joku asunto Booking.comin kautta. Päästään ehkä niin sanotusti ottaa vähän easy ja Outi lähtee kuitenkin alle viikon päästä, lähtee sunnuntai maanantai yönä. Nyt on niinku tiistai, niin päästään sitten vähän se oikein niinku semmonen ottaa rentsin loma pari yötä siinä ja mut nyt tehdään sillä tavalla, että suunnataan beachille. Nyt vasta löydettiin parkki siis, kun täällähän 23. kesäkuuta juhlitaan San Juania. No tästä nyt ei näe, mutta
oli rannat aika todella täys. Mut mennään kattoo. Ei me varmaan ihan koko, kun San Juaniin kuuluu vissiin koko yö viettää tuolla rannalla, niin katsotaan miten me jaksetaan. Me haluttiin tulla vaan niinku oikeastaan uimaan ja suihkuun. Niin. Parkkipaikat on niinku ihan täys. Tossa olisi ollut, kato. Jossain soi musiikkia. Tuolla on joku hienot pirskeet tuo. Ja on kyllä niinku auto. Tupaten täys. Täällä on ihan kunnon pirskeet meneillä. Musiikkia soi ja tässä on 2 tämmöstä niinku yksityisrantaa täynnä beach-klubia tossa. Tossa on aidan takana toinen ja tuolla on toinen, musiikit soi. Kyllä täällä väkeäkin on ihan hyvät laittaa tossa rillin kuumaksi tohon noin. Ja täällä on hyvinkin paljon väkeä. Aurinko paistaa ja no ei se paista, mutta siis on kirkas taivas. On valosaavia. Toki täällä tulee tunnin päästä jo ihan pimeä. Jengin hyvä mieli. Täällä juhlitaan. Hyvä meissinki. Ja aallokki on ihan kohtuulliset. Tuolla on pari, ketkä yrittää vähän koittaa surffatakin ilmeisesti. Laitetaan varmaan nyt jatsit päälle ja ruvetaan kisaamaan. Katsotaan kumpi pärjää. On hyvä meininki beachillä. Tullut vaan enemmän jengiä, mutta valo rupeaa loppuun. Et ei varmaan pysty oikein kuvaa, kun ei oikein näe, kun valo loppuu, mutta beachillä on vaan jengiä ja musat soi. Ja hyvä meisinki niin sanotusti. Nyt mä menen käymään pulahtaa tuolla meressä. Siellä on itse asiassa aika isot aallot. No, nyt lähdettiin just sieltä rannalta siellä. Pidot sen kun jatku kylläkin, mutta me lähdettiin nyt kohti yöpaikkaa etsimään. 2 yötä nukuttu samassa paikassa. Nyt mennään kattoo, jos löydettäisiin joku toinen tästä lähistöltä, ettei tarvis samassa paikkaa olla, niin katsotaan löytyykö meille nyt yöpaikka vai meneekö ihan etsiksi, jos kello rupeaa tulee 12 paikallista aikaa. Niin. Nyt löydettiin yöpaikka. Tämmönen näin. Puita. Tuossa on joku pieni tie vieressä. Kello on tosiaan nyt niin paljon, että ei muuta kuin Untenmaille ja huomenna tosiaan ollaan varattu se hotelli 8 yöksi. Niin saadaan kaikki huolettua ja pestyä ja muut, niin mies huolettua ja niin mennään sinne, se on tuossa Benalmadeinassa, niin nukutaan mitkä. Teemme näin. Sitä ollaan herätty uuteen päivään ja just tällä kertaa oli pikakahvi, kun kahvi oli loppu toi jauhe. Niin. Tossa on kahvia, mikä toi on toi pestoleipä tuolla pohjalla. Tämmöstä sit arkivälillä on täällä autossa, että on tavaraa ympäri ämpäri. Mut nyt otetaan noi pyykit ja varmaan tässä revitään jo lakanat pois ja pakataan kaikki, mennään sinne 8 yöksi sinne hotlaan ja sit saadaan pestyä, tiskattua noin. Ja tässä me oltiin yötä tämmönen parkkis. Tuolla on sit tie. Näytän, pystynkö mä näyttämään. Tuolla on jossain näkymät. Ei mitään. Syödään aamupalaa ja ruvetaan laittaa autoa kuntoon ja lähdetään etsiä parkkista. Siellä on vissiin vaan vähän niinku kasuvarsi. Tai mä en tiedä miten se parkkis toimii, mutta sen saa 3 sen kämpän. Mennään sinne sitten. No niin, saatu auto kuntoon ja lähdetty liikkeelle kohti sitä varattua majoitusta. Käydään kattoo vielä, että päästään sinne sisään ja tilat on ok. Niin sitten voidaan laittaa taas tää seikkailuvideo purkkiin ja tehdään varmaan sillä lailla, että seuraavan kerran laitetaan kamera päälle, kun Outi lähtee tossa. Nyt on keskiviikko. Outi lähtee sunnuntai maanantai yönä niin ihan sen lentokentälle, niin sit lähdetään taas yksin seikkailemaan varmaan Portugaliin, niin laitetaan sitten taas kameraa käyntiin. Otetaan nyt pari päivää Eastmaniin. Ei tarvis sitä kanniskella kaikkialla. No niin, nyt löydettiin asunnolle ihan tämmönen perus otetaan sitä ovelta. Täältä tulee, niin tuossa on keittiö, vähän tämmöstä niinku ehkä skandinaavista sisustusta, pöytä.
ilmastointi, televisio, sänky, hylly ja sitten on pieni terassi. Näin. Mut mikä tärkeintä, niin pesukone. Haetaan autosta kamat ja ruvetaan pesee niin sanotusti pyykki. Ai niin, ja tässä on vessa. Tossa noin. Tämmönen näin ja tossa suihku. On vähän semmoinen jotenkin skandinaavinen henki tässä. Mutta nyt lähdetään kantaa kamat autolle. Sitten tässä on siis joku allasalue, en tiedä millainen on, mutta nyt lähdetään kantaa autosta kamat pihalle. Niin sitten on kaikki turvallinen ainakin täällä. Niin joo, hei. Täällä on jo seuraava päivä. Autosta tänne näin saatiin kannettua kamat ja nyt ollaan pyykkiä. Tuolla kuivuu. Tossa kuivuu lakanoita, tuolla kuivuu. Tosiaan eilen pestiin lakanat ja tänä aamulla noin. Mutta hei, tosiaan laitetaan nyt kamera pois ja kiitoksia, että kattelitte tämän videon. Ja ei muuta kuin sitten seuraavaan videoon ja silloin reissataan taas sitten jonkin aikaa yksiä kohti Portugalia, niin seuraavan videon parissa sitten siellä. Ei mitään, hei. Kiitoksia, jos jaksoit tänne asti katsella. Ja nähdään ensi videon parissa. Nyt me mennään tonne allasalueelle makoille ja ottaa vähän are. Ciao!